No niin, meillä on Dodon Pin ja Sipari täällä. Dodo voitti ja Dodon kaupunkiviljely tänä vuonna Helsingin kaupungin ympäristöpalkinnon. Pin, ja miten te teitte sen? No, me ollaan aloitettu 2009 aika pienestä. Lähdetty liikkeelle siksi meiningillä joutumaan viljelyille. Me ollaan kotiviljaa. Itse innostutte enemmän, ja sitten tuntuu, että kaikki muutkin ihmiset on innostuneet. Me ollaan järvet tekemässä kaupungin kanssa yhteistyötä, ja voisin, että tämä pienistä puroista on kasvanut. Se on virta, ja kaupunkikin on nyt ymmärtänyt, että kaupunkiviljely on tärkeä juttu. Tämä on hienoa, että saatte tämän palkinto. Niin ehkä viimeiset on järvetyskoon, että ei ole mitään pelkästään hyppien meininkiä, vaan tämä on vakavasti otettavaa toimintaa. Hieno juttu. Onneksi olkoon kovasti. Ei asiaa.